Moi. Ja täällä on Essi taas kerran. Ei ole siis sillä lailla tullut tämmöistä vlogivideoa pitkän aikaa, mutta tänään se lähtee. Eli tänään on siis 10. päivä vai 11. päivä sunnuntai. Ja mä lähden ensin Tampereelle, moikkaan siellä pari kaveria. Sitten mä menen sieltä Lahteen, on siellä yhdellä kaverilla. Ja sitten torstaina lähtee lento kello 8 aamulla Lontooseen. Eli nyt paljastu se, mihin mä oon menossa. Mä oon menossa siis Lontooseen aupairiksi varmaan vuodeksi, mutta ainakin jouluun asti. Ja silloin kun te katsotte tätä videoa, niin silloin mä oon jo Lontoossa. Tää tulee vasta sen jälkeen. Eli siis silloin mä oon jo Lontoossa, kun te katsotte tätä videoa. Mutta ensinnäkin mä oon jännittää ihan sikana, vaikka tässä on niinku sunnuntai, nyt on niinku maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai. 4 päivää vielä ennen kuin mä lähden. Mutta silti, kun mä niin kun lähden täältä mun kotoa pois, niin se jännittää eniten. Tällä hetkellä kello on 10:50. Ja mä haluaisin jo lähteä. Mutta mun juna lähtee vasta 14:12. Joten mä joudun odottaa. Mitä siellä Lontoossa? Niin mä menen Richmondiin. Ja siellä on siis 2 lasta odottaa isä ja äitin kanssa. Mä lennän Heathrowin lentokentälle ja isä tulee ainakin vastaan siellä. Sen puolen isä tulee vastaan, niin mua jännittää jo nyt ihan sikana, koska mä en ole koskaan nähnyt sitä. Tai oon mä kuvista nähnyt, mutta en ole kumminkaan tavannut niin kuin livenä perhettä. Mut oon Skypen kanssa keskustellut Skypessä ja mua jännittää ihan sikana. Mulla on, toisaalta mulla on hyvä fiilis, mutta mua vaan jännittää se. Mä haluan oikeasti jo päästä sinne. Mä en kestä. Ja sitten lähipäivinä on tulossa video, että mitä kannattaa ottaa huomioon, kun hakee aupairiksi. Ja sitten, että mitä mä pakkasin mukaan. Että mä näytän ne sitten siellä, kun mä oon. Kun mä purkaan mun laukkua, että mikä kannattaa ottaa mukaan ja mitä mä otin sitten mukaan loppuviimein. Että on helpompi näyttää sitten siellä, kun mä oon, niin kun pystyn näyttämään niitä. Että mitä mä sinne on oikeasti ottanut mukaan, että mä jätän vaikka matkan varrelle jotain tavaroita tai jotain, mutta ehdottomasti yksi tärkein on kamera ja puhelin ja laturi ja passi ja raha ja tosi paljon kaikkea. Mut mä laitan sitten tähän tai teen semmoisen videon, että mitä kannattaa ottaa mukaan ja sitten, että mitä kannattaa ottaa huomioon, kun haet aupairiksi ja kaikkia muita tämmöisiä juttuja, mutta ei muuta. Lähdetään katsoa, minkälainen matka mulla on Lontooseen, ja se tulee tässä. No ei ne tällä tee tai tämmöisellä, vaan ne on semmoiset niinku perus. Joo, niillä on oikeesti semmoisia niinku tämän kokoisia kameroita. Ja mä voin kuolla vaikka tässä.
Pyydämme matkustajat priority-ryhmä numerolla 1 ja 2 siirtymää koneeseen, kiitos. Pyydämme matkustajaryhmä numerolla 3 siirtymää koneeseen, kiitos. Hyvä, hyvä, hyvä.